Terve vaan kaikille. Mä oon Mikko Mäkelä ja Vantaalla varhaiskasvatuksen johtajana. Ja seuraavaksi mä luen teille muutamia itse valitsemiani runoja Lumoudun lukemisesta tapahtumaviikon kunniaksi. Mä oon tähän ottanut vähän erilaisia runoja, vähän iloisempia ja hauskempia ja sitten ehkä pikkusen surumielisempiä tai haikeampia ja on vähän eri mittaisia ja eri tyylisiä, mahdollisimman kattavasti erilaisia omia suosikkirunojani on valinnut teille. Seuraava runo on sellaisen suomalaisen kirjailijan ja runoilijan kuin Otto Manninen kirjoittama. Ja tämä on tosi vanha, tämä on melkein 120 vuotta vanha runo vuodelta 1905. Joutsen laulua. Ui mertane unten päin utuista rantaa. Niit aallot ne kantaa, kuin kuultoa lunten. Pois yli aavain on polttava kaipuu, mut vain seken vaipuu, se sävelet saa vain. Mik helinä ikään yl ulapan hiipi, vain uupunut siipi, vain mennyt ei mikään.